Morjesta ipalaiset! Tervetuloa viikkohaasteen pariin ja Niklas sen kertoi, että se on lumet naamalle haaste. Eli ensinnäkin tarvii kaveri. Käy hakee kaveri jäille ja sen jälkeen katsotaan, että kumpi saa nopeammin jarrutettua lumet naamalle. Noniin, nyt sä Niklas valmiiksi ja voitto aloittaa. Oi, tuli heti täysosuma. Mutta Niklas saa kyllä puikin sieltä. Katsotaan vielä, voitteko sitä makoilee. Tuolla vauhti lähtee ja... Ohi meni! Taisi tällä kertaa mennä voitolle voitto. Eli eka voitte tehdä tän kisa ja sen jälkeen pojat ehdotti kaikille semmoista haastetta, että kumpi kestää enemmän lumijarrutuksia naamalla. Sitä me ei tällä kertaa tehdä. Ei muuta kuin tsemppiä viikkohaasteen pari.